Terve, terve kaikki katselijat ja kuuntelijat. Tervetuloa FutuCastiin. Mun nimi on Isa Krautio. Mä oon teidän juontaja tänään. Tämä jakso on tuotettu kaupallisessa yhteistyössä Trafikomin kyberturvallisuuskeskuksen kanssa. Äh, muistakaa tilata, tykätä, kommentoida. Nice. Äh, tervetuloa Trafficomin kyberturvallisuuskeskukseen erityisasiantuntija, erikoisasiantuntija, jompikumpi noista kahdesta, Helina Turunen. Kiitos. Erityisasiantuntija riittää, mutta erikoisiakin asioita tunnen aika paljon. <tum> <tum> Hyvä, vastaus. Öö, okei, kerro siitä vähän lisää. Minkälaisia erityisiä ja erikoisia asioita tiedät kyberturvallisuudesta? Mitä duuniista teet tuolla? Joo. KTK. -olla? KTK, joo. Mm. Puhutaan ihan yleisesti KTKsta. Siis mä nelisen vuotta ollut KTKlla erityisasiantuntijana ja aika paljon on tullut nähty siinä aikana. Mä aloitin just siinä korona-ajan kynnyksellä, kun siirryttiin etätöihin, alettiin miettiä, että miten se kodin turvallisuus saralla toimii ja alettiin näkee vähän uudenlaisia isoja kampanjoita ja mä oon elänyt esimerkiksi Vastaamon läpi, mm. kun mä oon ollut kyberturvallisuuskeskuksella töissä, mikä oli aika rankkaa aikaa. Ää, mä oon elänyt mm. moneen sellaisen ison haittaohjelmakampanjan läpi, mikä on näkynyt esimerkiksi suomalaisten puhelimissa, mikä on tullut tosi niin kuin ja mä oon nähnyt tosi paljon laidasta laitaan kaikkea. Ja mä oon ollut sellaisessa tehtävässä, missä mun on pitänyt nähdä niitä ilmiöitä, mitä meidän siis ilmoitetaan. Ja myöskin sitten pystyt viestimään niistä. Eli mitä tämä tarkoittaa tavallisen ihmisen kannalta, mitä sun pitäisi tehdä just nyt, että sä suojaudut näiltä ja mitä sitten tulevaisuudessa, että onko tämä joku uusi juttu, onko tämä joku vanha juttu ja mitä tällä on niinku merkitystä meidän yhteiskunnan kannalta. Mm -hmm. niin Kaikki on tullut nähtyä ja koettu ja sanotaanko, että ensimmäisen vuoden jälkeen, kun korona-aikana istuit siellä himassa luurit päässä kahdeksan tuntia päivässä tykitit sitä itseään, niin kyllä siinä yhmetteli, että mitä muutkin ihmiset jaksaa, että se tietoturva silloin oli tosi isossa asemassa ja uusi asia, kun siirryttiin niin kun kotitoimistoihin tekee töitä. Et siitä on menty aika paljon eteenpäin. Niin, mitä se tarkoitat tuolla tarkalleen? Mul tuli mieleen heti se, että sekä sä oot kotona, mutta myös kaikki ihmiset, jotka muuten ehkä haluaisi hankkia rahaa rikollisin tavoin tajua, että, et munkin pitää alkaa keksiä omia etätyö side hustleja. No siis tällaistähän se on, koska kun ihmiset on kotona, saat sen koneen ääressä, saat puhelimen ääressä, niin tietenkin ne kohdistetaan hyökkäykset just sinne digitaaliseen ympäristöön. Ja se oli ehkä se, että firmat alko menee tähän etätyömoodiin, piti alkaa ohjeistaa ihmisiä, että miten sä turvallisesti teet kotona töitä, mitä, minkälaisia asioita sun pitää siellä kotona ottaa huomioon. Kotona sulla on ihan omat laitteet, Sulla saattaa olla jopa oma tietokone, jos ei firmat tullut tietokonetta, omat työpisteet, omat nettipurkit, kaikki tällaiset, jotka toiset heti ihan uusia elementtejä siihen turvallisuuteen. Ja mä itse asiassa annoin tuossa haastattelu just näistä kodin verkkolaitteista tuossa pari viikkoa sitten. Ja siinä keskusteltiin just siitä, että, et mitä asioita pitäisi ottaa huomioon, kun sulla on se himassa verkko mm. verkkolaite. Sitä ei enää ylläpidä joku firma, että sä et mene konttorille. Se ei ole jonkun muu vastuulla, vaan sun pitäisi itse nyt tietää, miten sä ylläpidät niitä laitteita. Ja sehän on hirveän haastavaa. Mm. Niitä laitteethan on ihan älytön määrä. Ja on myös laitteita, jotka ei ole niin suojattuja, että, että niissä pystyisi rajoittamaan vaikka jotain asetuksia sille, että se olisi oikeasti turvallinen, tai on laitteet, missä on defaulttina huonosti suojattuja ominaisuuksia. Huonosti laitteita, mistä ihmiset ne on kytketty ja nettiin. No pa paahdin. <laughs> äly, äly, ei ole. <laughs> Joo, äly, äly jääkaappi. Mm, en tiedä, ehkä sulla on joku äly Kaikki, missä lukee joku äly tai mm. i siellä nimen perässä tai joku muu, mikä nyt pitäisi yhdistää wifiin ennen kuin se toimii. Niin sellaisen kohdalla ei ehkä tuu herkästi mietittyä, että hei, tämä nyt saattaa paistua tonne ja joku muu saattaakin kiinnostua siitä sun sen perusteella, kun se on siellä netissä kaikkea näkyvillä. Hmm. Mitä muuten KTK, kyberturvallisuuskeskus, tekee näin yleisemmin? Kuulostaa aika siistiltä, että meillä on tämmöinen KTK. Joo, kaikki, – Joo, kaikkea löytyy. Sanotaanko, että et kyberturvallisuuskeskushan on tehnyt nyt parisenkymmentä vuotta, ei nykyisessä olomuodossaan, mutta sillä kokoonpanolla aloitettiin ensin parikymmentä vuotta sitten ja nykyinen kyberturvallisuuskeskus on ollut vähän päällä sen kymmenen vuotta olemassa. Hmm. Ja sehän perustuu siis siihen, että meillä on monta eri asiaa yhden kato alla, mutta jos puhutaan siitä näkyvimmästä osasta, se on sitä, että selvitetään tietoturvaloukkauksia, hmm. ää, tiedotetaan niistä ja yritetään ennaltaehkäistä niitä. Ja sehän kuulostaa ylätasolta great, mutta mitä se käytännössä tarkoittaa, hmm. on se, että meillähän ilmoitetaan tosi paljon kaikkea. Meillä ilmoitetaan huijauksia, poliisihuijauksia tietojen kalastelukamppiksi, joku murtautuu mun tietokoneelle, mitä mä teen. Yritykset ilmoittaa, kerrotaan kiristyshaittaohjelmista, kerrotaan kaapatuista laitteista, kerrotaan verkkohäiriöistä. Eli me tiedetään tosi paljon kaikkea ja siitä massasta me tehdään se päätelmä, että mikä on iso juttu just nyt, mistä pitää tiedottaa ja onko jotain uutta ilmiöä, mikä pitäisi ottaa vähän vakavaa kuin muut. Mm, Okei, okay, eli Aina välillä näkyy Iltalehdessä iltasana, missä mun äiti jakaa aina niitä meidän perhetsopissa niitä, nyt on uusi verohujaus, tuleeko se teiltä alun perin? Meiltä tulee joo, ja myöskin sitten viranomaiset itse, jos niinku vero on tosi aktiivinen no. ja oma kanta on tosi aktiivinen itse viestimään, mutta meillähän tulee niitä ilmoituksia paljon, joten me kerrotaankin niistä. Ja no. meillä on joka viikko sellainen äh, kaikkien saataville tuleva viikkokatsaus, missä käydään läpi, että hei! tällä viikolla oli tällaista, tästä pitäisi kiinnostua, tämä oli aika merkittävää, niin me kerrotaan ihan avoimesti. Ja sittenhän tehdään myöskin näitä sun äidin jakamia uutisia sitten, että missä ollaan se, että hei, tällainen verrattuna niin missä oleva juttu oli tällä viikolla, että kai sen nyt bongasi tänne. Niin kyllä, meiltä tulee aika paljon sitä. Okei, okay. Sanoit sä sanoitko, mä en tiedä oikein, te estätte näitä, miten te voitte estää näitä? Ja ennaltaehkäisy. Ennaltaehkäisy. se, no, kyllähän se tavallaan estää, että jos, jos pystyy ennaltaehkäisemään jonkun asian, sitten se on estetty. Hmm. semaattinen asia. Mutta se, että meillä on paljon toimintaa, joka perustuu siihen, että me tiedotetaan esimerkiksi haavoittuvista järjestelmistä tai iPhoneiin tuli joku haavoittuvuus, että saatetaan hyödyntää, että joku haluaisi päästä sun iPhone. Niin me tiedotetaan niistä laajasti, ehdotetaan toimenpiteitä, jengi voi himassa sitten katsoa, että ah, okei, okay, niin piti päivittää iPhone, koska joku halusi päästä sinne käsiksi. Great. Myöskin sitä suurempaa kuvaa on se, että, että kun me tiedotetaan haavoittuvista järjestelmistä esimerkiksi, mä käytän tänne esimerkkiä, koska sitä tapahtuu joka päivä, niin meillä seurataan, että mitä tulee maailmalle, mikä niistä on kriittistä ja mihin pitäisi tarttua heti, niin se on yksi tiedotuskanava. Ja se ehkä koskee enemmän yrityksiä ja organisaatioita, mutta tulee sitten tällaisia massiivisia Windows-päivityksiä tai iPhone-päivityksiä tai Android-päivityksiä, mihin pitäisi suhtautua ihan vakavasti ja sitten mm. niistäkin tiedotetaan. Sitten toinen on ihan tällainen itse asiassa meidän käyttämä autoreporter-palvelu, joka on kuulostaa tosi, tosi dramaattiselle. Mutta se on sellainen, mikä kerää meille tulevaa tietoa siitä, että minkälaista haitallista liikennettä näkyy vaikka Suomessa. Et jonkun himapurkista saattaa lähteä jotain haittaa liikennettä vahingossa, vaikka asentanut koneelle jonkun mm. juttu, mitä itse ei huomaa, tai joku on käynyt kirjautua sinne sun nettipurkkiin ja pistänyt sinne jonkun pienen takaportin laulamaan. Ja Minä nettipurkki on siis mikä tahansa purkki, missä on netti. No mikä tahansa purkki, on netti. Okay, Voi olla joo. wifi tai reitit, mutta nämä on että hienoja isoja mä sanoja. Mä en, ole käynyt, mä en opiskellut computer science. Mä Ei se, se näitä... <laughs> se on se, missä on hienot antennit siellä himassa. Sitten laitat sinne sen internetkaapelin. Okay. Se on, äh, internet niin on nettipurkki. Okay. tehän Tehdään, näin. Joo, modeemi. Äh, tämä, jo, on ihan hyvä sana okay. sille. Tehdään tämä rajaus. Niin, siis, me saadaan tietoa, mitä Suomesta näkyy. Ja Meillä on suora viestintäkanava tämän meidän Autoreporter-palvelun kautta operaattoreille. Ja operaattoreithan valvoo heidän omien niin kuin verkkojensa ja asiakkaidensa turvallisuutta ja heidän kauttaan voi jopa lähteä viesti asiakkaalle, että hei, että sun liittämästä on havaittu nyt tällainen juttu, että tämä pitäisi selvittää. Että voi olla myös tapauksia, missä liittämässä otetaan sulkea. Jos mm. sieltä ei saada sit haitallista liikennettä loppumaan. Et siinä tavallaan pyritään ehkäisemään ja tiedottaa ja samaan aikaan pitää sit verkkoa turvallisena. Et se on yksi ihan merkittävä yhteistyössä tuotettu palvelu meille. Nämä, tota, nämä palaverit, missäkin olet oletettavasti ollut, ehkä et ihan joka ikisessä, mutta aika monessa niissä varmaan olet ollut kuulemassa mm -hmm. sitä viikko-katsausta siitä, että mitä kaikkea Sille. maailmassa Suomessa löytyy, erityisesti Suomessa. Mikä fiilis sulla on näin? päällimmäisenä niistä vuosista. Ehkä sekä siitä, että onko tilanne paha ja sitten se, että miten tämä tilanne on muuttunut. Mä tiedä, musta tuntuu, että mä oon vähän jo, jo, kyynistynyt, ei ole oikea sana. Ää, mä oon ehkä tottunut jo siihen, että koko ajan tapahtuu. Ja ehkä tilanne ei ole mennyt huonompaan mun mielestä, vaan asiat tapahtuu koko ajan. Eli meillä on koko ajan huijauksia. Me yritetään koko ajan kalastella tietoja. Me yritetään koko ajan saada joko meidän käyttämien järjestelmiä tai laitteet rikollisten ja muiden haltuun, ja, ja siinä on koko ajan käynnissä jotain, mutta valitettavasti se on näkymätöntä, yleensä se fyysistä, joten siitä on vähän vaikea saada kiinni, mutta se on jatkuvaa toimintaa, se ei ainakaan tule missään vaiheessa, minkä takia että omien omien laitteiden ja omien esimerkiksi sometilien suojaaminen on hirveän tärkeää, koska jos me ei pidetä samalla tavalla huolta meidän tästä digitaalisesta ympäristöstä kuin vaikka kotiavaimista tai ei muisteta sulkea sit kotiovea siellä himas, niin samalla tavalla meidän pitää pitää huolta niistä omista digitaalisista asioista sun, sun Sähköposti ja some tulee mulla aina ensimmäisenä, koska mm. ne on, joiden murroista ilmoitetaan meille tosi paljon. Ja se on se, missä on tosi yksinkertaisia asioita, mitä voi tehdä jo tänään, että voi suojautua suurimmat osat näistä hyökkäyksistä. Mutta se, että mitä näkyy ää, perinteiset asiat, niin kuin sometilimurrot, jotka vaikuttavat ihan ihmisesti, isoihin organisaatioihin, ne on jatkunut niin kauan kuin mä muistan, ne tulee jatkuu niin kauan, kunnes ihmiset lopettaa somen käytön, tai some jotenkin muokkautuu joskus muuhun, tai sieltä ei saa enää tehtyä rahaa. Koska esimerkiksi Facebookissa on se iso juttu, miksi niitä murretaan niitä sometilejä. Esimerkiksi organisaatioilla on se, että sinne on liitetty se luottokortti, millä mm. pystyy ostamaan asioita. Että jos sä murtaudut sinne, niin sä saat haltuun niitä somemanageri-featureita ja niinku rahallista tuottoa siellä. Ja sitten toinen ihan, niinku, siis tää, jos miettii, että et se tienaa, et sun elannon on silleen, että sä oot somessa. Hmm. Saatat olla yksityishenkilö ja joku pieni lafka, ja jos sun sometilit menee lukkoon, ja joku alkaa vaikka kiristää sua silleen, että hei maksa mulle 500 EG, niin saat sun tilin takaisin, niin kyllä siinä niinku bisnekset jo kärsii, ja henkinen kärsimus on ihan jäätävän suurta. Hmm. Et sä et pysty tekemään sitä sun päivittäistä toimintaa. Joku on niinku tullut sen sun oven läpi sieltä sinne sun digitaaliseen ympäristöön, ja uhkaa sua sun hmm. omalla omaisuudella. Et se, se on sellainen asia, mikä ei ehkä niinku, on realisoitunut niin vahvasti. Joo. ig esimerkiksi, mun kaverin ig kaapattiin taas mm. neljä päivää sitten. Ja sitten se takaisin jossain päivässä. Mm. Ö, en tiedä miten, mä en kysynyt sitä. Mutta sekin suhtautui siihen vaan silleen, että lol, Tuli, tulipa kaapattua. Olisi luullut, että ABCYKK olisi parempi salasana, mutta hei lol. Väh, kans ite ehkä vähän kyynistyneen tai silleen, että oh, tämä on nyt ihan perusjuttu nykyään. Tämä on nyt tämmöistä ja, ja tavallaan... En... Okei, okay, mä haluan sanoa vielä, ei niin perusjuttu, että joka toiselle mun ystävälle olisi käynyt näin, mutta et ei ole ensimmäinen kerta mm. ja, ja sen huomasi heti semmoisena, että, että mä oon tiennyt 25 000 puntaa bitcoinilla. mä en olisi ikinä arvannut. Mä en ole semmoinen tyyppi, joka normaalisti laittaa tämmöisiä historia pystyyn, mutta ottakaa yhteyttä tähän naiseen, joka opetti mua ja kaikkia mun kavereita ja sen läheisiä Tienaan 25 000. Ja kaikki totta kai tajuaa. Mutta sitten onhan ehkä yksi. Mun kaveri sanoi, että yksi ihminen sen seuraajista, jolle tämä, kuka siellä ikinä olikaan, oli laittanut viestiä vastas. Ja oli näin lähellä lähettää rahaa sillä se on just näin ja sitä, sitähän käytetään sit rikoksen välineenä. Se on hyvin tyypillistä, että kun on saatu haltuun jonkun ihmisen, vaikka se Facebook tai joku se Instagram-tili, niin tyypillisesti lähdetään sitten laittelemaan viestejä niille kaikille kavereille, mitä sieltä löytyy, koska sä oot uskottava. Mm. Et mietin, että jos sun IG kaapataan ja sä lähetkin laittelee kaikille sun yhteistyökumppaneille viestejä, että tämä tyyppi, vitsi, tämä oli hyvä äijä, että et tämä on varmaan ihan legittää linkki. Joo. Ja, ja sitten sit... viestissä on semmoista, että sori, että mä häiritsen sua. Just näin. Ja tämä on vähän outoa, että mä kysyn näin. Mm -hmm. siinä si käytetään ihmisten sellaista niin luottamusta hyväksi. Ja mm -hmm. sehän on hyvin tyypillistä. Ihmisiä on aina huijattu. Ja siihen pyritään luomaan joko sana luottamuksen tunne tai kiireellisyyden tunne tai hei, big money, big gains, että klikkaa tästä, niin saat fyffejä. Tämä on ihan, ihan legit, että paina vaan ja homma hoituu. Ja sitten sä huomaatkin, että sun tili meni ja luottokortti meni tappiin ja pankkitunnuksetkin hävisi jonnekin. Niin kyllä se on ihan, ihan merkittävä tapa, miten rikolliset toimii Suomessa tällä mm -hmm. hetkellä. Mitkä on yleisimmät tavat, millä sometilejä kaapataan? No kyllä se on se, että joku tulee vaan kysyä, että hei, että annatko sun palautuskoodin? Si siis ihan sille röyhkeästi. Eli kun ei päästä kirjautumaan vaikka suoraan, jos sulla on tarpeeksi hyvä salasana tai sulla on tarpeeksi hyvät suojaukset muuten, että sä oot estänyt, että kukaan ei voi sillä sun hienolla ABC 1.3 salasanaan kirjautuu tai mieluiten paremmalla, niin sitten tullaan sillä kaverin tilillä laittaa sulle sitten privaviestiä ja ollaan sille, että hei, että et, Mä tarvisin tämän koodin, että et mä, mä oon voittanut rahaa tai, tai sun tili menee muuten lukkoon, jos sä anna mulle tätä koodia tai yritetään keksiä sellainen veruke, että sä kiinnostut yritetään saada yleensä joku taloudellinen juttu. Tällainen arpajaisteema oli monta vuotta iso juttu näissä some-, Facebookin ja murtohommissa, että sanottiin, että hei, että me voitettiin nyt että great, täällä olisi sulle tulossa niin pari tonttuu, mutta mä tarviin sulta vaan niin tämän tekstiviestiin tulevan koodin, niin voidaan siis lunastaa yhdestään, ja että hei, great deal. Mm. Ja se tekstiviestiin tuleva koodi on siis oikeasti sun tilin hallinta palautuskoodi, jolla voi ohittaa salasana-kyselyyn, sillä voi ohittaa sen kaksivaiheisen tunnistautumisen. Ja sillä se rikollinen niin sitten vaan nappaa sen haltuun, no sulla on käyttäjä ja sitten tämä palautuskoodi, niin sitten se meneekin sille se tili. Mm. Missä kohdassa, mi miten siihen palautuskoodipaikkaan pääsee, jos haluaa ohittaa sen ka kaksivaiheisen mm. tunnistautumisen? Onko se siinä vaiheessa, kun kirjautuisit vaikka vastasi, että sori, mä en muista mulle jo laitetta. Ja... Joo, siinä on just tämä, että palauta pääsy vaikka tilille. Joo. Et se on se, että no, olen unohtanut aivan totaalisesti kaiken mm. nyt. Niin, voi ei, että nyt auttakaa minua metan jumalat, että nyt pitää päästä sisään. Se on se palauta pääsy Ja sitten siihen tarvitaan yleensä se puhelinnumero. Ja sit hän nämä koirat tekee sitä, että rikolliset kysyy sulta suoraan sen sun puhelinnumero. Että hei, että annatko puhelinnumero? Mikä se sun puhelinnumero nyt olikaan? Että okei. Sitten ne laittaa sen sinne siihen palautuslomakkeelle. Ja sitten että hei, et sulle tuli nyt tuo koodi, että et voitko antaa sen, niin sitten tulee tämä cashback sinne sun tilille pari että tarvin vaan sen koodin nyt. Ja jos sä annat sen koodin, niin sun tili oli siinä, bye bye. Hmm. Et se on erittäin niin kuin nokkela ketju. Ja ethän sä, eihän yleensä kaverit lähettele sulle rahaa tuosta vaan. Että joo, et ihan kiva, jos voitti Lotossa, mutta voidaanko jutella vaikka face, face to face tästä hommasta, että et mm. mikä tämä diili on ja kuka maksaa verottajalle ja näin, tuliko tässä niinku lahja-arvot, menikö yli ja näin. Ja myöskin se, että sitten toinen on tämä uhkailu ja kiristäminen, että joku saattaa laittaa sulle viestiä, että hei, et nyt kun kävi silleen, että tämä on Facebooki tai tämä on Instagram, niin tämä nyt rikkoo tekijäoikeuksia että tämä menee nyt lukkoon. Ja, mut, mut jos, sä, jos sä haluat et piilaa tätä, jos haluat sanoa, että hei, että ei tämä kyllä nyt pidä paikkaansa ollenkaan, niin klikkaa tästä linkistä ja laitat sinne vaan sun käyttäjätunnuksen ja salashanaan, niin sit koko homma Onko tämä maili, joka ikään kuin tulee metalta? Saattaa tulla maili äh, niin, metalta tai lainausmerkeissä metalta. joo, tai sitten saattaa ihan tulla suora taas DM. Laitetaan sinne DM, koska helpointa on mennä suoraan sen ihmisen luokse, olla sieltä, anna sun käyttäjätunnuksen salasana.

privaattiviestin, missä ne sanoo, että hei sun tili, minkälaista tilistä se pitää tulla, että se näyttää uskottavalta? No sehän voi olla minkä näköinen vaan se Instagram-tili, kun kukaan vähän voi tehdä kirjoittaa vaikka sinne otsikkoa, että Instagram support ja laittaa pari kuvaa, missä sanotaan, että hei olemme oikea Instagram support ja laitamme sulle vähän viestejä, että hei, että tämä menee muuten lukkoa tämä homma, jos et käy tästä klikkaamasta ja siinä vaiheessa pitää hälytyskellot soida, kun joku sanoo, että nyt, nyt hommat menee ihan palaseksi, jos et käy laittamassa näitä sun tärkeitä henkilöitä kohta siit tietoa jonkun linkin taakse. Mutta tämä on sellainen ilmiö, missä esimerkiksi meta on ottanut ihan hyvin haltuun tämän ja Instagramissa tällä hetkellä löytyy sellainen osio sieltä sun password ja settings puolelta, missä voit käydä katsoa kaikki viestit, mitä meta on oikeasti laittanut sulle. Et jos tulee sellainen tilanne, että sulle tulee tällainen DM tai, tai tulee sähköposti, että hei, copyright violation, click here to appeal, niin sitten eka-ajatus on sellainen, että okei, okay, viesti tuolla, otan instan, menen katsomaan sieltä settingsistä. Okei, minulle lähetetyt viestit, ei täällä ole tällaista. Sitten vaan viesti roski. ne on yrittänyt oikeasti laittaa sellaisen ominaisuuden ja yrittänyt parantaa sitä turvallisuusympäristöä instas, että siellä on todella paljon paremmat ominaisuudet yrittää ymmärtää, että onko kyseessä kalastelu vai ei nykyään onneksi. Okei, selvä. Mitä, mitä muita tapoja? Siis tämä siis varmaan Salasana voi myös arvata. Joo, kyllä. Tämä vähän hakee sitä, että mitä kannattaisi tehdä, että tämä ei tapahdu. Kyllä, siis tällainen, mä käytän sanaa kyberhygienia, mutta ei se ole ihan sama kuin, että pesekkarit ja laita ovi lukkoon, vaan se, että mitä, mitä on ne yleisimmät asiat, että mitä voisi tehdä, että ne tilejä ei kaapata, oli se sitten sähköposti tai oli se sun e-maili tai joku muu tärkeä tili ne, siis tärkeä, että säkin sanoit, että hei, salasano saattaa arvata. Mm -hmm. Et ihmiset on ehkä vähän ennalta arvattavia joskus, että joku laittaa sinne sen jonkun ää, vuoden ajan nimen ja vuosiluvun ja huutomerkin ja that's it. Se on aika helposti arvattava. Ja hyvä salasana saattaa olla vaikka joku lause, joku sun omalla murteella tai jollain itse keksityllä jutulla keksitty lause, että suositaan sellaisia salalauseita, salalauseita lainausmerkeissä. Ja ne on yleensä silloin pidempiä, ne on helppo muistaa, ja sitten sä pystyt oikeasti tekemään sellaisen, mitä ei voida arvailla mm. vaikka sanakirja sanakirjahyökkäyksellä. Siis sanakirjahyökkäys on sellainen, että tietokone ottaa sen sanakirjan tästä näin ja yrittää jokaista sanakirjan sanaa laittaa sinne sun kirjautumisruutuun. Ja sitten kun se osuu se kissa 1, 2, 3 sinne, niin sitten tädään se olikin sisällä. Mutta jos sä käytetään jotain vähän pidempää salasanaa, käytetään jotain mukavaa salalausetta, joka kertoo vaikka sun suun sun opiskelijakaupungin parhaalla grillillä vuonna. 2015, kun olet ollut jossain bilettämässä, niin se on ihan hyvä. Kukaan muu ei ehkä arvaa sitä, ellei sun kaverit ole ollut siellä paikalla kuuntelemassa. Mutta hyvä salasana, se on tosi tärkeä. Ja et, ei käytä sitä muissa palveluissa sit samaa salasanaa. Hmm. Koska siinä on se ongelma, että jos sulla on nyt sitten Instassa olisi vaikka sama salasana ja Facebookissa olisi sama salasana, sulla on sähköpostissa sama salasana, niin jos yksi keksitään, vaikka sen kalastelun avulla, että on laitettu sulle DM, että hei, sä oot käynytkin vahingossa laittaa sen tiedon sinne. Ja jos se on sama se salasana muuallakin, niin tietenkin heti hyödynnetään joka paikassa sitten samaa ja kokeillaan päästä muuallekin sisään. Ja se on vähän sama, että sun avain ei ole himassa sama kuin vaikka sun autoon tai, tai, kaverin kämppään tai porukoiden kämppään. Tai näitä ei ole sitä master keytä, jolla pääsisi joka paikkaan, se on, se on aina erilainen joka mestas. Ja ja toinen merkittävä asia on tämä kaksivaiheen tunnistautuminen, mistä me jo vähän puhuttiinkin. Eli se on nyt se joko koodi tai tekstarikoodi tai sellainen puhelinäpsylä, millä voi hyväksyä jonkun kirjautumiseen. Ja se on vähän sama, mitä on käytetty pankkipalveluissa vuosikausia. Se menet pankkiin, sun pitää kirjoittaa joku numerokoodi, jos sä hyväksyt jonkun siirron, sun pitää antaa se ylimääräinen koodi sieltä. Se on sitten kaksivaiheista tunnistautumista. Ja et sulla on vaan sen sun käyttäjätunnuksen ja salasanan lisäksi se joku muu, millä tunnistetaan, että tämä olet sinä. Ja sitä koodia ei pitäisi ikinä kellekään muulle antaa. Ja se on se, millä pystyy estämään nämä, että hei, jos joku nyt vahingossa saisi vaikka laitettua sinne dm sen, että hei, täytä sun tiedot tänne, että sit sun tili ei nyt kaapata ja bla, bla. Jos joku saisikin sen sun käyttäjätunnuksen ja salasana, niin sulla on silti vielä se kaksivaiheen tunnistautuminen siellä estämässä sen että sillä hyökkääjälle ei ole sitä koodirimpsua tai jotain muuta, millä se pääsi sisään, ja se estää noin 95 pinnaa mm. kaikista yleisimmistä hyökkäyksistä tällä hetkellä. Et se, on se on, on niinku, jos, jos yhden asian teet, niin se on se kaksivaiheen tunnistautuminen, ihan korkeaa. ehdottomasti. Tosi moni on varmaan kuullut tän, mä en tiedä kuinka monta on kuullut tuosta numerosta tai tuosta viikasta mm. se on, tosi tehokasta. Se on tosi tehokasta, että jos mä mietin, kun sä kysyit aiemmin, että mikä on niin se fiilis, että mitkä on ne yleisimmät Joo. tavat, millä hyökätään ja, ja onko se muuttunut jotenkin, niin tähän ei ole muuttunut millään tavalla. Et jos sulla ei ole sit kaksi tunnistautumista käytössä, niin se on niinku bye bye siinä vaiheessa. Et ei tehdä sitä hyökkäämistä helpoksi, ja suojellaan tavallaan se oma tontti, että vähän sama, että kun sä oot laittanut oven kiinni, niin sä laitat myös sen varmuuslukon siihen päälle siellä himassa. Niin se kaksi vaiheen tunnistaa, on kyllä. se varmuusluku. Laitetaan. Hyvä, hyvä, laitetaan kotona öö. varmuuslukuja erinomaista. Shit, <laughs> pitäisi kyllä käyttää enemmän. Öö, tota, niistä mittasuhteista, ja sä sanoit, että tätä hmm. tapahtuu joka päivä. Kyllä. Mutta mitä se tarkoittaa käytännössä? Tarkoittaako se, että joka minuutti... Yksi tyyppi painaa enteria ja lähdetään joku jutun menemään vai mitä se, mitkä mittasuhteet joka päivä sisältää näissä hyökkäyksissä? Joka päivä tarkoittaa sitä, että meillä on automatisoitu rikollinen ekosysteemi, joka ihan automaattisesti tuottaa tietojen kalasteluviestejä, yrittää hyökkäillä sun, sun, sometileillä, yrittää pyörittää tietynlaisia taloudellista hyötyä hakevia hyökkäyksiä. Eihän siellä kukaan paina mitään nappia. No, tietokoneet hoitaa tämän kaiken hyökkäämiseen. Sen takia se onkin niin helppoa. Kyllä. Ja sen takia pitää olla ne perussuojaukset siellä kunnossa, että ei ole altis sille, että no nyt tuli tämä viesti ja nyt tuli tämä viesti, vaan pitää ymmärtää, että torpataan vaan nämä tällaiset tyypilliset yritykset. Mutta ongelma on ehkä nykyään enemmän se, että nyt kun mä aloin miettinyt, että, että, kun sä kyhyit, että mikä on muuttunut, niin ehkä enemmän tulee tekstiviesteillä näitä tietojen kalasteluviestejä nykyään. Et nyt on esimerkiksi ollut tällaisia, missä on esiinnetty poliisin nimissä ja sanottu, että hei, että sulla on ylinopeus sakko kuulee, että nyt meni vähän liian kovaa tuolla Turun väärällä. että käyppä tästä linkistä maksamassa sakko. Niin tällaisia, että tekeydytään viranomaisiksi tai laitetaan tällaisia kiireellisiä viestejä tekstiviestille ja sit houkutellaan antaa vaikka pankkitunnukset, niin se on ehkä viime vuosiin korostunut. Ja sehän tulee tosi lä lähelle. Mm se tulee siihen sun puhelimeen. Se tulee sellaiseen, varmasti sellaiseen aikaan, että sulla on just kiire, sä oot ehkä himmastus laittaa jotain aamukahvia, muksut huutaa, tuukka kipeä, ei pysty jotain. Ja sit sä näet jonkun tällaisen vielä kaavan päällä. se kiireen ja paneekin tuntuu ja sen luominen altistaa meidät sille, että apua, haluan korjata tämän ongelman heti. Kun pitäisi oikeastaan pysähtyä miettimään, että miksi mulle tulee poli tekstiviesti jostain randomvalmiustila.com domainista. Mikä ihme juttu tämä että sellaiset Joo, muistaakseni tässä oli just tällä viikolla tällainen, siis mutta on ihmisiä, jotka ei kykene niin erottamaan sitä, että, tai ei haasta sitä, että onko tämä aito homma vai ei. Se on vaan random. Se on tosi random, joo, mutta se joskus toimii. Ja sitten yleensähän siihen laitetaan joku tällainen osoite, joka sitten ohjaa joku toiseen osoitteeseen, mikä saattaakin sanoa vaikka, että omavero-fi-com-palvelu.com tai jotain muuta muuta. sen käytetään tosi monipuolisesti mm. erilaisia tekniikoita, että se näyttäisi, että se olisi oikea. Mutta kuitenkin poliisi ei laita tekstiviestillä ylinopeussakkoviestejä, että maksaa luottokortilla tai pankkitunnuksilla täällä. Et mm. Se on se tekstiviesti, se tulee tosi lähelle. Ja se on tosi intiimi, koska mm. eihän yleensä kukaan lue tekstiviestejä muuten, ellei letu joku hammaslääkärin muistutus tai, tai joku mm. muu. Et silloin se tulee tosi lähelle ja se tulee siihen puhelimeen, koska se puhelin on niin integraalinen osa meidän joka päivästä elämää. Sitä kautta yritetään päästä niihin meidän tietoihin ja meidän rahoihin käsiksi. Hmm. Um. Mistä, mistä tuo nettisivu, ei edelleen sitä jostain syystä, mistä se hmm. tulee, tuommoinen niin nettisivu, miten se domaini valitaan? No tämä on hyvä kysymys ja rikollisethan tekee siis taustatyötä. Ne mm. tutustuu paikallisiin viranomaisiin ja tutustuu siihen, että minkäköhän laiset sanat herättää ihmisessä huomion. Mm. Tämähän on, okay. niin on sitä huijausta ja tällaista manipulointia, millä yritetään saada sut klikkaamaan. Et tässä on niin käytetty monta elementtiä. Jos mietitään, että poliisi ylinopeus saakka keissiin, Et sulle tulee tekstari. Siinä saattaa lähettäjänä lukea poliisi tai joku poliisi tekstiviesti tai joku poliisi muu, kun sä voit feikata sen lähettäjän. Ja sitten siihen sisältöön voi olla mitä vaan, koska tekstiviestin sisältö voi olla mitä vaan. Ja sitten kun se on tarpeeksi hälyttävä se sisältö, että hei, sinä olet tehnyt väärin tai sinun rahasi lähtee tai nyt saatkin veronpalautusta. Että jotain tällaisia teemoja, jotka herättää välittömästi, että hmm, olen kiinnostunut. Ja sitten siihen laitetaan se linkki. Ja se linkki pitää olla sen näköinen, oli se nyt valmiustila.com tai, hmm. tai joku muu, että ihminen kiinnostuu. Ja se ei tarvitse kuin sen yhden klikkauksen että sä menet sinne eteenpäin. Ja sit sut pitää yrittää houkutella siellä, siellä sun puhelimen selaimessa vielä antaa ne pankkitunnukset. Että on ihan suunniteltua toimintaa, tämä on kansainvälistä toimintaa, että et samanlaista näkyy kaikissa Euroopan maissa, kansainvälisesti kaikissa Pohjoismaissa. Että on vain yksi pieni osa-alue siinä isossa kyberrikollisuuden kuplassa ja se on niin hyvin toteutettu kone ja sitä tehdään jatkuvasti. Mm. Että sitä tullaan näkemään myös jatkossa, että siltä ei voi vaan välttyä. Mutta kun sanoin, että ei voida välttyä, niin kuitenkin jotain tehdään näiden asioiden eteen myös Trafikomilla ja Kyberturvallisuuskeskuksessa. Ja meillähän tuli tuossa just jokunen aika sitten ilmoitus siitä, että me ollaan tarjoamassa yhdessä näitä tällaisia suojattuja nimiä näille tekstiviesteille. pankki voi vaikka rekisteröidä itselleen pelkästään käytettäväksi OP-pankki tai Elisa Oy tai Telia Operaattori tai muut suuret organisaatiot pystyy varaamaan sen. Sitten tietää niinku takuu varmasti, että tämä nimi on oikea. sitä ei pysty enää käyttämään ihan mitä vaan lähettää nimeä sitten tällaisissa rikollisissa tekstiviesteissä. Mm. Jos mitä laittaa itse kyberrikollisen saappaisiin tai ajattelutapaan, niin miksi kohdistaa näitä tavallisiin ihmisiin, ei ikäisiin firmoihin? Rahaa. Mm. Ihmisillä on rahaa. Että on ihan, Ihmisillä on rahaa. ihan, ihan, ihan röyhkeästi sanottuna, että jengillä on rahaa. Ja Pohjoismaissa on esimerkiksi hyvä elintaso. Ihmisillä on hyvät säästöt tyypillisesti. Ja sitten vain kohdistaa röyhkeästi sitä hommaa sinne, missä mis on mahdollista. Ja eihän se vaadi kuin yhden osuman että saat sitä rahaa sinne tilille. lähetät 10 000 tekstaria ja yksi onnistuu, niin sitten sä oot tienannut. Ja jos sä asut jossain alemmassa, alemman niin kuin talouden maassa, jossain kolmannen, kolmannen, maailman maassa ja saat sen viisi tonnia tilille, niin se on paljon rahaa. Ja sehän kannattaa silloin tehdä. Et, ja röyhkeästi mennään vaan sinne meidän rahapussille. Mutta kun sä et voi enää fyysisesti hyökätä joku pankkiin, eihän siellä ole holveissa mitään rahaa, mitä sä mm. voisit käydä hakemaan pankkien tietojärjestelmät on niin hyvin suojattu, että et sä pääse sinne rahaliikenteeseen vaan luikertelemaan tolleen noin, että ei, ei se, oikein onnistu. Niin silloin mennään se helpomman kautta, että tällä hetkellä se ihminen on se, joka joutuu uhreiksi johon yritetään kohdistaa koko ajan toimintaa. Ja meidän pitää joka päivä pystyä lukemaan yhä paremmin meidän mediaympäristöä, minkälaisia viestejä meille saapuu, onko ne aitoja, mikä on oikeasti pankilta tullut viesti, miten viranomaiset viestii ja ymmärtää kaikesta siitä massasta, että mitä on aitoa ja mikä ei. Ja se informaatiotulvahan on ihan järkyttävän suuri. Se joudut opettelemaan uusia taitoja, tunnistaa uudenla uudenlaisia huijauksia, että sä pystyt pärjäämään siinä maailmassa. Että sehän mm. on ihan tosi niin rankkaa myöskin. Mä mietin, että joka päivä tulee ehkä joku uusi viesti tai joka viikko tulee se uusi Iltiksen artikkeli. Ja nyt oli tällainen ja tällainen huija, sun pitää pysyä ajan tasalla koko ajan siitä, että miten ne hommat kehittyvät, että sä voit pysyä turvassa. Hmm. Jep, siis jos asuis kylässä tai kaupungissa, tai pieni kaupunki, missä on yksi pankki, ja sitten pankki ryöstettäisiin kerran tai kaksi kuukaudessa, se on tosi paljon. Hmm. Ja sitten jos se ryöstettäisiin kerran viikossa, niin se on tosi, tosi paljon. Mm. Ja sitten jos se joka päivä, niin kukaan ei asuisi siellä kylässä tietenkään tai kaupungissa. Voiko tätä verrata, tätä, voiko tätä analogiaa käyttää mitenkään tämmöiseen kyberrikollisuuteen ja siihen, että miten meidän pitäisi suhtautua siihen? Pitäisikö meidän suhtautua tämmöiseen kyberrikollisuuteen vähän samalla tavalla kuin joku pikkukaupunki, missä tapahtuu joka päivä jotain ryöstöjä? Kyllä se pitäisi ottaa tosi paljon vakavammin. Ja kyllä musta tuntuu, että siitä puhutaan tosi paljon enemmän. Että tietoisuushan Joo. on lisääntynyt. Tämä näkyy siinä uutisoinnissa, tämä näkyy organisaatioiden viestinnässä tosi vahvasti. Että sanotaan nopeasti, että hei, tällaista on liikkeellä, tällaisen asiaan se vaikuttaa. Poliisihan nykyään tiedottaa ja paikallispoliisit erityisesti. Mm. Jos mietitään, että sun pikku kylä niin siellä saatetaan sanoa, että hei, nyt kakkos poliisi tiedottaa, että on tullut paljon ilmoituksia siitä, että nyt mm. on tämä digitaalinen pankki eli siis pankki tunnusten kautta viety ihmisten rahoja tällaisilla huijausviesteillä. Ja kyllä mun mielestä se antaa sen vakavuuden sille ja meidän pitäisi edelleen ottaa asia paljon vakavammin kuin se, että mehän ei nyt nähdä niitä kyberrikollisia, ne vaan vilisee tuolla biteessä, tuolla valokuidoissa. Mutta se, että kun se tulee sit osaksi fyysistä maailmaa, mikä monesti tapahtuu sen kantapään kautta, niin sittenhän ihmistä alkaa ottaa sen vakavasti. Mutta miten me päästä siihen ennakoivaan tilaan ja, ja, siihen, että miten me voitaisiin ennaltaehkäistä se, niin se on sellainen, mihin kannattaa kyllä käyttää ihan ajatusta ja miettiä, että mitkä on ne itselleen tärkeimmät asiat, mitkä haluaa suojata. Ja monellehän se on se verkkopankki. Sitä alkaa tulee nämä työn kautta olevat vaikka sometilit, sun sähköpostit, mitkä on ne kriittiset asiat, että jos tähän ei ole mulla enää pääsyä, niin mun elämä keskeytyy tai häiriintyy ainakin vakavasti. Ja suojata ainakin ne, että jos mä alan nyt miettiä, että kuinka monta käyttäjäteli mulla on kaiken maailman palveluihin, niin ei riitä kymmenen, ei riitä sata. Mm. Ja niiden kaikkien suojaaminen on ihan koko päiväinen työ. Ja sit vaan joskus on pakko priorisoida. Ja pakko kyllä todeta, että kaikissa palveluissa ei kyllä ole vaikka kaksi vaiheista tunnistautumista. Niin siinä vaiheessa saat silleen, mm. että et herra haltuu tämä homma, että jos tonne nyt hyökätään tai joku keksii muun salasana, niin se olisi vähän niin kuin siinä. Ja mulla, on, mulla on kans tommosia. mä oon kattonut mun mailia, tai tarkistanut, käyttänyt sen, ajanut sen tämmöisten nettisivujen läpi, missä voi tarkistaa, että oot sä ollut mukana jossain tietovuodossa, ja mulla on muutamia semmosia tota, käyttäjiä, mutta on semmosissa sivuissa, semmoisia profiileja, joissa ei käsittääkseni ole mitään, mä en ole ikinä käyttänyt niitä mihinkään, niissä ei ole mitään personoituu dataa, siellä on ehkä mun sähköposti, mun, saattaa olla mun syntymävuosi ja syntymäpäivä tai vastaava ehkä nimi. Öm mutta ei niinku kauheasti, silleen kauheasti välitä mm. niistä ö, profiileista. Mutta pitäisikö mun välittää enemmän kuin vaan näiden, näiden asioiden puolesta? Et siis siellä, on se, siellä ei ole mitään tietoa, ö, jota mä en haluaisi tuonne ulos. Mutta onko mä muuta syytä kuumottaa sitä, että joku pääsee hakkeroimaan semmoiseen vähän, vähäpätöisempään profiiliin? Varmaan tällainen have I been born, on ehkä sellainen ensimmäisenä ajatuksena, joo, tuossa, että mistä voi tarkistaa. Joo, alkoi heti kuulostaa tutulta, niin joo, siis vuosikausia, jos mietitään, että ollaan käytetty vaikka samaa sähköpostitiliä kaikenlaisiin palveluihin ja ollaan käyty ehkä kerran siellä ja tästä. That, mutta jos siellä on vaikka sun syntymäaika ja siellä on sun, sun nimi ja sun sähköpostiosoite, niin voi joku laittaa sulle vaikka kalasteluviesti. Hmm. Sillä että hei, että, että, että sulla oli tämä erittäin tärkeä palvelu.com ja nyt muuten asiat on vähän muuttuneet, voitko käydä kirjautumassa ja annapa joku salasanakin vielä kaupan päälle. Että kyllähän sitä voidaan hyödyntää sitä tietoa. Se, että joo, että jos tosiaan se on vaan joku, joku kävin kerran kirjautumassa ja sitten tyyliin poistin tilin, niin sanotaanko, että riski on aika pieni. Et silloin, jos aletaan miettiä sen niin kuin tärkeimmän tärkeimmän palvelun kautta, niin kyllähän se on ihan muut palvelut kuin jotkut tuollaiset niin saat kerran vaan kirjoitunut, niin. jotka on oikeasti tärkeitä. Et kyllähän se on pakko priorisoida. Mä katoin just tänne, että se mä menin tuonne sivuille ja mä ja. mun toi, joka toi mitä nää... on ja noi, mitä nämä, mulla neljä. Joo. Kauheasti mitä tuossa nyt on hmm. vuotanut. Just nämä siis, Ehkä tärkeimpänä niin. siellä on ollut se, että jos siellä on mennyt vaikka se sun salasana, Joo. niin sehän pitää sitten vaihtaa. Ja semmä, Joo. se oli 2012, Joo, niin sen mä muutin tosi nopeasti. Just näin. Et se on niinku tärkein eka reaktio, Et sit, mm. jos sulle tulee se, jotkuthan siis subscribe tuonne silleen, että hei, lähetä mulle ilmoitus, jos mun sähköpostiosoite näkyy uudessa vuodossa, niin sit sä saat heti siitä ilmoituksia ja voit katsoa sen, että okei, mitä täällä on vuotona ja pitääkö vaihtaa salasana. Mm. se on ehkä se tärkein asia, mikä pitää tehdä ensimmäiseksi. Et jos sä tiedät, että okei, okay, tämä mun salasana meni, ehkä se oli just se sun yleissalasana, hups, mm. se oli silloin sitä aikaa, kun sä käytit sellaista ja nyt se on pakko vaihtaa. Mm. Ja se on se reaktio, ja sitten kun se on hoidettu, niin okei, okay, pyyhitään Hike otsalta ja toivotaan, että mitä ei käy. Mutta on se siis mun mielestä nimi ja sähköposti ja syntymäaika on ihan tärkeitä tietoja, joita joku huijari saattaa haluta käyttää, mm. vaikka siinä, että et soittaa sulle vaikka ja yrittää tarjota vaikka sulle jotain bitcoineja. Mm. Et mä mietin, että, että sellaisiakin tilanteet niin kuin on, että että on näitä Bitcoin-huijareita ja, ja sitten ne jostain syystä tietääkin sun nimen ja tietää sun syntymää ajan ja sä vähän niin kuin mietit, että mistäköhän tällainen tieto on saattanut mennä, niin se voi olla jostain tuollaisesta vuodosta joka on vaan niin sit kerätty listaan niin ja se aletaan soittelemaan ihmisiä läpi, kun siellä saattaa mennä vaikka se puhelinnumero samassa, niin se on ihan mahdollista, että sitten uudelleen hyödynnetään just noin. Niin kuvitella tuota tilannetta. Mä en tiedä herättäisikö se luottamusta, jos joku tuntematon soittaisi mulle ja sanoisi, että hei Isa Krautio, syntynyt ensimmäinen seitsemättä. <sum> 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 mut se hei bro! on hyvä Tämä on se epäloolisuus, mikä on erinomaista. Mutta sit mm. sit jotkut sitten on sillä, mutta kun ne on hyviä myyjiä. Mm. Ne Totta, on joo, mun on nyt sanoa. <sum> mm, ne on ammattirikollisia. Joo jos miettii puhelinmyyjä ammattiin, niin sehän on ihmisen luottamuksen herättämistä mm -hmm. ja kiinnostumisen herättämistä. sitten kun sä sanot silleen, että hei, että tästä vähän bitcoinia, niin saat tällaiset gainsit sieltä, että sata pinnaa tuottoa, kun annat vaan niin tonni mulle nyt, että mihin, mihin allekirjoitat. Ne... Niin. No se on hyvä. Esimerkki. Mä olin esimerkki. <laughs> Erittäin hyvä. <laughs> hei, mutta sulla on kaksi puhelinta tuossa pöydällä? Kyllä, mulla olisi tota, vielä lisääkin, mutta aloitetaan kahdella. <laughs> ö, voidaanko katsoa läpi somessa tämmöiset perusjutut. Mä avaan mun IGn, jos... Katotaan. Mäkin avaan mun IGn. Ja mun mielestä mun tämä mielestä IG on itse asiassa, mä, mä olin aika, aika tyytyväinen siihen, että millä tavalla Meta muutti nyt tätä heidän niin kuin turvallisuushallintaa, koska mm -hmm. tosiaan viime aikoina, viime vuosina meta ja IG on kohdistunut aika paljon erilaisia asioita ja ja täällä niin kuin IGN puolella että jos menee tuonne omaan käyttäjätiliin, mm -hmm. niin siellä on oikeassa yläkulmassa tuollainen hampurilaismenu, eli tuollainen kolme viivaa, niin sieltähän pääsee nyt sinne settings ja privacy-osioon. Mm -hmm. en, en itse tiedä, että miten tämä on suomeksi valitettavasti, mutta varmaan asetukset ja yksityisyys, jos pitäisi linnosta kääntää. Joo. Ja Metahan muutti tätä tilien hallintaa tuossa jokunen aika sitten silleen, että siellä on tämä yhdistetty Accounts Center. Mm -hmm. Niin kun sinne menee, niin tulee itse asiassa aika kivasti tuossa Accounts Setting-osiossa, kun vähän rullaa alaspäin, niin toi Password and Security-osio ihan ensimmäisenä. Ja olen tietenkin ala-ammattilainen erittäin tyytyväinen, että mä olen siellä ensimmäisenä. Ja jos et ole tehnyt mitään, tiliesi turvaamisen suhteen. Niin tuossa on tällainen security checkup osio joka ohjaa sut äh, katsomaan, että onhan sulla vahva salasana – Onhan sulla kaksivaiheinen tunnistautuminen käytössä, onhan sulla jonkunlainen palautuspuhelin numero. Jos nyt sattuisi silleen, että oho kaikki unohtuu ja puhelinkin meni nyt vähän mäsäksi, että meni se kaksivaiheisen tunnistautumisen sovelluskin jo hmm. jonnekin jorpakkoon, niin siihen voi laittaa sen palautusnumeron ja sitä kautta tarkistaa, käy läpi ne askeleet ja tekee siellä ne, mitä se pyytää tarkistamaan. ja Sitten on ainakin ne perusasiat tehty. Hmm. Eli tässä ohjataan aika kivasti. Hmm. Jos, jos nämä askeleet Tosiaan. käy läpi, siis tosi kivasti tehty nykyään, koska mä muistan sen, kun Instagramiankin tullut käyteltyä tässä pari vuotta, vuosikausia, niin tämä ei ole aina ollut näin hyvin jäsennäyty. Joskus oli silleen, että yksi asetus saattoi olla tuolla ja toinen täällä, ja mikä, mikä, mitä nämä tarkoittaa ja miksi tämä on tuolla ja tämä on tässä, mutta nyt on yhdessä paikassa, kaikki tosi kivasti, ja tässä myöskin on tässä security checks-osiossa nyt näitä tärkeitä ominaisuuksia esimerkiksi siitä, että jos joku yrittää kirjautua sun tilille, ja se ei tule sinä. Niin täällä on tällainen Login Alerts-osio, missä voit katsoa, että hei, että joku on, joku on kirjautunut jostain muualta kuin minun tunnistamasta paikasta. Minulla onneksi on vain yksi kirjautuminen täällä omalla tilillä, mutta, mutta täällä voi sanoa, että hei, että laita mulle vaikka äpsylässä notifikaatio, jos joku yrittää kirjautua. Tai laita mulle sähköpostiviesti, jos joku yrittää kirjautua. Niin toi antaa myös sitä niin kuin tilannekuvaa siihen omaan elämään, että jos nyt kävisi silleen, että joku olisi laadannut sinne DMI e, ja sä vahingossa käynyt laittaa ne omat tiedot, niin sitten sä saat sen tiedon siitä, jos joku yrittää kirjautua, että sä pääset tekemään heti asialle jotain. Ja sitten tässä on myöskin se, että tuossa et on tuo recent emails-osia. Ja tämä on nyt se, mistä mä puhuin, että meta on alkanut ottaa tosi vakavasti sen, että, että kun on näitä tietojen kalasteluviestejä, jotka saattaa tulla mailissa, ja tämä copyright violation on tämä tyypillisin mitä rikollista on käyttänyt. Että jos mietitään, että saat oot nyt se, ää, sä oot somevaikuttaja ja sulla on joku iso juttu ja iso kampis tulossa ja sitten sä saatkin sähköpostin, että copyright violation, ja nyt menee tilit kiinni, että eihän tällaista mm. ja käy avaamassa se tilini tuolta osiosta, voi käydä nyt tarkistamassa, Joo. että oliko se oikea viesti ja sitä kautta sitten tehdä sen päätöksen, että kannattaako asiaa reagoida vai ei. Niin suosittelen ehdottomasti tutustuun tuohon, se on tehty aika helpoksi ja kivaksi, ja niitä ohjeita seuraamalla pääsee tosi paljon parempaan turvaan, kuin jos ei käy läpi noita osioita. Mm. Se. yleisesti, kun sä puhut noista tosi, tosi, tosi kriittisistä tiedoista, mitä ihmisillä on tai kriittisistä palveluista, mm. jotka, joiden vuotaminen tai joiden katoaminen saattaisi muuttaa ihmisen elämän mm. ihan peruuttamattomasti. Ähm kuinka turvassa yleisesti ö, sellaiset palvelut tai sellaiset tiedot on. Ö, ja nyt me ehkä voidaan eritellä kanssa, että mitä yleensä ihmiset pitää tämmöisenä asioina. Mm. Saattaa olla pankkitiedot, mutta vastaava toisena esimerkkinä myös mm. tosi, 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 tosi intiimistä asiasta, mikä, minkä vuotaminen muuttaa monen ihmisen elämää. Se on just näin ja sitten tavallaan, on tällaisia esimerkkejä, joihin sä voit vaikuttaa, Ää, niin kuin vaikka se oman sometilin turvallisuus tai omaan sähköpostin turvallisuus. Et kun pitää ne perusasiat kunnossa, niin sit oot abat suojassa. Mutta sitten on myös tällaisia, mihin sä et voi vaikuttaa. Ja vastaamo oli yksi tällainen esimerkki, että sä oot luottanut organisaatioon. saat luottanut, että sun tiedot on turvassa, mutta silti on tapahtunut jotain, mitä ei pitäisi tapahtua ja sieltä on sitten vuotanut niitä tietoja ja se on sellainen tilanne, että sehän on tosi traumaattista, että sähän on ihan shokkitilassa, jos tapahtuu jotain tällaisten henkilökohtaisten tietojen vuotamista ja mä muistan silloin, kun tuli nämä ensimmäiset kiristystapaukset, kun olin siinä viikonloppuna töissä, kun ihmisiä alettiin henkilökohtaisesti kiristämään lauantai-iltana noin kello kahdeksan. Että minä tiedän sinusta tällaisen asian, jos et maksa minulle tätä, niin sitten nämä kaikki julkaistaan. Ja sehän on tosi traumaattista ja sut laitetaan tosi pahaan tilanteeseen siinä. Ja sunhan ei ikinä pidä maksaa millekään kiristeelle mitään, mutta ethän sä niin kuin, sä et voi enää tehdä siinä vaiheessa mitään, kun sun tiedot on jo jonkun hallussa ja hän, hän haluaa sinulta rahallista hyödykettä sitä vastaan, että hän ei julkaisi sitä. Ja se on tosi vaikea tilanne. Ja hän ei ole mitään ratkaisua muuta kuin sitten tiukempi regulaatio tällaisille palveluntarjoajille ja tiukemmat vaatimukset ja, ja näin. Ja niin kuin se on sellaista takaisinpäin ajattelua. Mutta tosiaan varmasti monelle tuli se ajatus nyt, että, että mihin kaikkiin paikkoihin mun tällaisia sensitiivisiä tietoja nyt menee, että mikä, mikä on se seuraava vastaava mm. tilanne ja, ja, ehkä on enemmän kriittisyyttä siitä hyvässä tavassa, että mihin laittaa niitä tietoja. Niin, mä toivon, että se on ollut monelle herättävä tekijä ja itsehän hän siis suosi mitään palveluita, mihin pitää laittaa paljon henkilötietoja tai jakaa kotiosoitteita tai antaa henkilötunnuksia tai oikeastaan mitään muutakaan. Et jos mahdollista, niin antaa sen minimimäärän tietoja. että sit, jos jotain tapahtuu, niin vaan minimimäärä tietoja voi sieltä vuotaa. Et ei ole mitään tällaista suurta niin kuin silver hopea luotia nyt tähän, tähän niin kuin kokonaisuuteen. Mutta me voidaan tehdä itse joka päivä ne perusasiat, pitää huolta siitä omasta tontista ja sitten pitää huolta, että sitten on regulaatio ja yritystä ja organisaatioiden omat kontrollit, mm. jotka on riittävän hyviä, että me voidaan luottaa niihin, että ne toimii ja sitten yhteiskunta pystyy toimimaan sen luottamukseen ja sen turvallisuuden varassa, että meillä on kaikilla kuitenkin turvallinen digitaalinen ympäristö ja pystytään elämään sitten joka päivästä elämään siellä. Kuinka turvassa esimerkiksi jotkut potilastiedot on? Siihen ei voi vaikuttaa itse, mutta siis kuinka turvallisia ne digitaaliset muurit on sen tiedon ympärillä? No mä, mä en ole nähnyt mitään spiksiä. Okay. Et mun on pakko sanoa, että, että suomalaisen turvallisuuden tasohan on tosi hyvä, ja mm. suomalaiset on tosi tunnollisia noudattaa määräyksiä, vaatimuksia, asettaa niitä turvallisuusvaatimuksia sinne omiin organisaatioihin, ja etenkin nyt tämän äh, Ukrainan sodan uudelleen, äh, no ei uudelleen alkaisi, alkamisen, mutta uudelleen nopeutumisen jälkeen nyt pari vuotta sitten 2022 helmikuussa, niin sen jälkeen hän alettiin kiinnittää ihan erityisen suurta huomiota kriittisiin järjestelmiin ja taas uudemman kerran, että niin ekstra, ekstra huomiota erilaiseen just Potilasjärjestelmiin, kriittisiin energiajärjestelmiin, meidän jokapäiväisiin finanssijärjestelmiin, ihan yksityisetkin organisaatiot, koska ihmiset luki paljon uutisia siitä, että tapahtuu kyberhyökkäyksiä, on tosi dramaattisia kyberhyökkäyksiä, Tulee tykistötulta ja kyberhyökkäyksiä toiselta puolelta, että se oli tosi läsnä se mm. teema silloin ja sen jälkeen on vielä enemmän panostettu siihen kuin turvallisuuteen. Että ollaan todella hyvällä mallilla ja se tulee vaan jatkumaan, koska eihän uhka koskaan poistu mihinkään, niin kuin maalussakin sanoin, että koko ajan tapahtuu jotain. Niin mm. silloin pitää olla koko ajan hereillä ja koko ajan pitää olla suojautumassa ja ylläpitämässä se turvallisuuden tasoa, että pysytään yhteiskuntana turvassa. Mm. Joo, koska sitten mä ainakin jossain niin päiväunipaineessa tulee aina mieleen se ajatus, että vielä sitä ei ole tapahtunut, mutta ehkä jossain vaiheessa tulee tapahtumaan, että joku onnistuu pääsemään sisään jonkun maan kaikkien potilastietoihin esimerkiksi ja imuroina. Hmm. Se on ihan dramaattinen ja skenaario. Mitä niin. Se on ihan tosi dramaattinen skenaario ja se on ihan Ai... yhteiskunnallisesti tosi, tosi kriittinen tieto. Ja silloinhan ollaan päästy meidän niin kriittisiin järjestelmiin. Mm. Ja sehän, tai pankkiin. Tai pankkiin. pankkiin tai, nyt. Joo, niin. kyllä. Et, et sehän horjuttaa niin yhteiskunnan kokonaisturvallisuutta. Mm. Et sehän on tosi dramaattinen, traumaattinen tilanne. Ja sit, no, aika paljon puhutaan myös tästä, että jos on Anaton jäsenmaa ja jos tapahtuu kyberhyökkäys, niin aktivoituuko vaikka tällainen artikla 5, sellaisen mm. yhteydessä. Sitten aletaan keskustella varmaan mm. tällaisista asioista. Onko sinulla vastausta on? En, en ole NATO-asiantuntija, niin en pysty, en pysty antamaan vastausta, mutta sitten se on se keskustelu, mitä käydään. Ja kyllähän Euroopassa on nytkin ollut maita, jotka on kysynyt, että pitäisikö tällainen aktivoida, kun heillä on ollut isoja hyökkäyksiä. Mutta sitten jos mietitään niinku sitä joka päivästä ihmistä ja sen joka päivä se ihmisen rooli tällaisen niin kuin kokonaisen niin kuin kyberturvallisen maan osana, niin ihmisethän voi niin kuin tuntua siltä, että, että, no eihän mulla ole mitään roolia. Että säkin sanoit, että no on joku potilastieto, hyökkäys ja jotain. Ehkä pystyykö mä niin kuin vaikuttamaan tähän mitenkään. Ja Mä seurasin aika pitkään ja silloin, kun taas uudelleen aktivoitu tämä Ukraina-sota silloin pari vuotta sitten, niin erityisesti niitä hyökkäyksiä, mitkä kohdistu niihin ihmisiin, ja miten niiden kautta pyrittiin sitten vaikuttamaan myös sinne lähialueelle. Ja sitten mennään tähän perustason suojautumiseen, mistä me jo juteltiin, että silloin siellä yritetään murtaa ihan tavallisten ihmisten sähköpostitilejä jotta niiden kautta voidaan taas hyökätä sit eteenpäin joku toiseen organisaatioon. Koska jos sulla on vaikka joku Elisa, elisa.fi sähköpostia vastaava erittäin hyvän niin kuin arvostuksen omaava sähköposti, niin sieltä tuleva viesti nähdään paljon luotettavampana ja arvokkaampana kuin vaikka joku randomoutlook.com tai gmail.com lähettäjä. Ja sitä kautta saatetaan sit yrittää hyökätä jonnekin, Saattaa olla valtionhallinto, saattaa olla se organisaatio, johon saattaa lähettää täältä joku viesti ja yrittää päästä sitten sinne sisälle. Se sun, sun omistama, sun hallussa oleva joku digitaalinen omistus, joku sähköposti tai saattaa olla myös IG-tili. Jos se saadaan haltuun niin sitten voidaan käyttää myös tuollaisessa mm. hyökkäyksessä. Ja se on ollut läsnä esimerkiksi Ukrainassa. Ja Ukrainassa on ollut läsnä myös se, että on lähestytty viranomaisen nimissä yritetty huijata rahaa, yritetty toimittaa haittaa ohjelmia. Ja tätä samaa nähdään myös Suomessa, että jos mietitään, että me puhuttiin just äsken siitä, että poliisi lähettää tekstiviestejä, jos sanoo, että klikkaa tätä linkkiä ja me tekee jotain, niin samantyylisiä tekniikoita käytetään myös aktiivisella kriisialueella, myös niissä kyberhyökkäyksissä. Että nämä teemat on samanlaisia – mitä me nähdään nyt. Meillä on paljon tietojen kalasteluviestejä, meillä on tekstiviestejä tulevia asioita, pyritään tekeytymään viranomaiseksi. Niin näitä käytetään aktiivisesti kriisialueen ihmisiin vaikuttamiseksi. Ja myös niin kuin rikokseen hyökkäysten tekovälineinä niiden tavallisten ihmisten käyttämiä puhelimia, sähköpostitilejä, Ne yritetään sitten horjuttaa joko sit olemassa olevaa niin kuin valtioa, sitä niin kokonaisvaltion hallintoa ja sitä kokonaisuutta. Ja samalla sitten vaikuttaa myös ihmisiin, tavallisiin kansalaisiin ja siihen moraaliin. Et jos tapahtuu joku iso hyökkäys, joka vaikuttaa moniin ihmisiin, niin se horjuttaa sitä sun turvallisuuden tunnetta. Ne niin voit miettiä, miltä tuntuu, kun sitä on tapahtunut kaksi vuotta tai kymmenen vuotta, riippuu, että mistä niin kuin aletaan laskea tämä niin kuin kriisin, kriisin alku. Ja ne on ihan merkittäviä asioita. Ja silloin se, että kun ottaa sen oman, oman niin kuin tonttinsa lainausmerkissä vakavasti, niin pystyy olemaan niin kuin osa sitä vakaata, turvallisempaa yhteiskuntaa, jonka takia pitää pysyä kartalla siitä, että mitä pitäisi nyt tehdä. Kyberhygienia pitäisi olla kunnossa. Mitkä on aidot viranomaiset viestit? Miksi on merkitystä sillä, että onko mun sähköposti suojas vai ei? Ja miksi mun pitää pitää hyvää huolta niistä mun digitaalisista kotiavaimista nyt ja aina? Hmm. Onko mitään sellaisia nyrkkisääntöjä? Kyberhygieniaan liittyviä asioita, mitä pitäisi miettiä, kun nettikaupasta menee ostaa jotain ja sinne laittaa luottokorttinsa tiedot. Tai siis, joo, jos olisi mahdollisuutta tehdä sellaisia tilapäisiä luottokortteja, niin sehän olisi ihan erinomaisen hyvä. Et on mm. sellaisia palveluita, joihin pystyy tekemään virtuaaliluottokortteja, niin sellaisen käyttö esimerkiksi olisi tosi hyvä, jos se ei ole ihan varmaa, että millaiseen niin ympäristöön on menossa. Mm. Ja nythän on tosi paljon ollut feikki verkkokauppoja ja on sellaisia, että haluatko Martensin kivat puut sitten tosi hyvällä alennuksella klikkaa tästä aina luottokorttitiedot. Niin sellaisissa tilanteissa pitäisi aina tarkastella sitten kauppaa kokonaisuudessaan. Et ne on yleensä sellaisia, mistä ei löydy vaikka yhteystietoja tai ei löydy Y-tunnusta tai ei löydy jotain asiakaspalvelutietoja. Ne niin sitten pitäisi alkaa pikkasen kellot soimaan, että onko on tämä nyt ihan, ihan legit homma tämä mesta, että, että, pitäisikö kuitenkaan antaa tänne rahaa. Ja suosia sitten tunnettuja isoja brändejä ja kurkkailla sitten aina sieltä osoke, palkistaa, että, että, onhan tämä nyt ihan oikea, oikea tälle mestalle, että ei ole mikään nike-kauppa-fi-shopping.com, mm -mm. että se alkaa olla vähän ja vähän jo feikin olosta. mutta niin, niin, pitää olla niinku... kriittinen että siinä pitää olla tosi tarkkana. Joo. Siellä käytetään aitoa logoa, siellä käytetään aitoi, aitoi se ja pöllitää kaikki kauppapohjat. Sä voit vain kloonata sen mm. sivun ja kun se on ihan tosi helppoa nykytekniikalla tehdä sen, niin sun pitää olla tosi, tosi, tosi tarkka. Joo, ja se on ehkä vaikea selittää jollekin, joka ei tajuu, että miksi nike-store-finland.fi on huono ja tosi, tosi kyllä, epäluotettavan kuulonen nettisivu Kyllä. ihmiselle, joka ei, se pitää jotenkin vaan hiffata, se, että miksi se on oudon näköinen. Kyllä se on ja joskus se tulee kantapään kautta valitettavasti. Et joskus sun pitää ehkä vaan mennä sinne niin epäonnistua ja laittaa se kortti ja sitten sä opit. Mut jos, jos niin jotain, niin senhän voi käydä tarkistaa vaikka sieltä brändin sometilin kautta mm. tai brändin Facebook-tilin kautta. Että mikä siellä on se oikea kauppaosoite ja menee sitten sieltä. Tässä kuitenkin vaarana on se, että et on paljon myös näitä feikkimainoksia. Niitähän mm. Et niithän mainostetaan tosi paljon, että, että nyt olet voittanut jonkun kivan jutun ja, ja klikkaa tästä, niin, niin, saat sitten tästä tosi halvalla ostettua. Mutta taas pitää olla kriittinen, että jos se menee sellaiseen kilpailuviiva, nike parhaat kengät viiva, kon johonkin tosi epäilyttävään kuuloseen mm. paikkaan, niin sitten taas kriittisyyttä. Et kyllä se vaatii sellaista, Jotkut puhuu medialukutaidosta ja jotkut puhuu niin kriittisestä arvioinnista mutta, ja faktantarkistuksesta ja tällaisesta, mutta se kriittinen ajattelu siinä, että mihin olet menossa ja mihin olet tietoja syöttämässä, niin aina on hyvä olla sellainen pikku epäily sillä taustalla, että olihan tämä legit. Joo. Mä menin just tarkistamaan yhden jutun liittyen tähän. Öm, yksi yksi ehkä hyvä nyrkkisääntö, eikö vaan katsoa, jos käyttää esimerkiksi safari, niin kuin mä käytän mun päivillä mm. tässä, että onko se suojattu yhteys, toi pieni lukkosymboli. Mm -hmm. On ihan kiva katsoa. Me oltiin bookkaamassa booking.comista hattumalta yhtä no. Ja mä oon huomas, että kuka huomas, oliko se äiti, joka huomasi? tai oliko se pikkuveli tai jotain, että tossa on tuota lukkoa. pikkuinen by the way, mm. huomio. Nyt se on siinä siis, mm. booking.com. Muistankohan mä oikein? Mä muistan, vielä puhuttiin tästä. Onko se semmoinen asia, mitä kannattaa katsoa? Se pikkusymboli. Kyllä se, se pikkusymboli auttaa siinä, että se kertoo, että se on tavallaan salattu yhteys, että siinä on niin tietty parempi suojaustaso. Mutta nyt mä oon vähän masentaa tätä keskustelua, mm -hmm. koska myös rikollisethan on löytänyt tämän salaton lukkosymbolin. Tarkoittaa sitä, että he käyttää niitä samoja sertifikaatteja, mitä nämä vähän oikeetkin palvelut käyttää, ja ne saa ne sivut näyttämään ihan laillisilta, mm. ihan niin kuin sallituilta, lukkosymbolin omaavilta sivuilta. Et nykyään ei ehkä kannata enää luottaa pelkästään sen olemassaoloon. Sitten joutuu käymään vähän kriittisempää tarkastelua jo, että näyttääkö se verkkosivuosoite oikealta ja kun sä menet sinne tekee sitä sun tilausta, niin näyttääkö siinä kaikki, kaikki ok -lta? tai viimeistään sieltä luottokorttilaskut katsoa, että mihinköhän se varaus on mm. nyt oikeastaan mennyt, niin siinä on monta kohtaa, missä pitää olla tosi tarkka. Joo, mä en muista nyt oikein, miten se meni, tai siis muistaisinpa paremmin. Mun mielestä se näytti tosi, tosi hyvältä se sivu. Mm. Se varmaan oli booking.com. Mm. Ja sitten Mä en tiedä, missä se symboli vaan oli. Mä muistan, että se aukesi se symboli, se näkyi hetken, sitten se katosi. Mm -hmm. Muistaisinpä mä enemmän siitä. Mä muistan vain, että me ei maksettu. Me mentiin Joo. muualle. Joo, just näin. Tekee se tilaus. Ehkä parempi niin, niin. Että siis on, on myös tapauksia, mitä mä aloin miettiä, että, että jos olet vaikka mennyt hakemaan booking.comia vaikka mm. hakukoneesta, niin niistä tuloksistahan saattaa sitten tulla sellaisia sivuja, jotka ei oikeasti ole booking.com. Että tällainenkin oli yhdessä vaiheessa, että et kun etsi vaikka jotain omakantaa, mm. vaikka Microsoftin hakukoneessa, niin eka tulos ei ollutkaan oikein omakantasivu, vaan se saattoi viedä sinne jonnekin rikollisen sivulle. Ja sitten se saattoi olla vähän epämääräisen näköinen ja joku, joku outo osoite siinä sitten loppupeleissä, niin tässäkin joutuu olemaan tosi tarkkana. Et, etenkin et jos ei ole ihan varma, että miltä sivulta pitäisi tehdä se varaus tai mikä se olikaan se osoite, nyt ihan just nyt muista ja käympäs hakee, niin niihin sponsoroituihin hakutuloksiin ei kannata aina luottaa, vaan mm. aina pitäisi kirjoittaa se niin sanottu virallinen osoite, että oli se nyt se booking.com tai omakanta.fi ja pistää se talteen, jos siellä usein vierailee, niin sitä ainakin on se oikea osoite itsellä tallessa, koska toi on toi on taas yksi paikka, missä mm. saatetaan yritä koijata. Ja se on hyvä, että on tarkkana ja se on hyvä, että on kriittinen. Hmm. Onko mitään muuta, mistä meillä on puhuttu, mistä pitäisi puhua? <laughs> Tämä oli tosi kiinnostavaa. Kiitos Helina. Tää, tää, kiitos. tästähän voisi puhua niin kauan, kun, vaan niin kuin henki riittää, koska mä, mä, aloin miettiä sitä, että et mä oon tehnyt itse kaikki virheet mitä on voinut tehdä. Onko Lisäksi. sinulle tapahtunut jotain? Mulla on tapahtunut, voi kuulemma käyttänyt tietokoneita varmaan astaan kymmenenvuotiaasta. Tietenkin siis olen vain joku parikymppinen, olen erittäin nuori ja freesi. Ää, Olet? Ää, olen erittäin nuori ja freesi. Ää, mulle ensimmäiset ää, tällaiset niin kuin, tietomurrot tapahtui silloin, kun mä ylläpidin jotain sellaista valmisverkkosivustoa. verkkosivustoa ja se oli tällainen harrastesivu, mistä mä tykkäsin ja käytin sitä joka päivä. Ja mulla oli siellä huono salasana. Hmm. Ja yksi päivä kävi silleen, että mä yritin kirjautua sinne ja sitten kävikin niin, että mä en mä päässyt sinne sisään ja, ja tota, mä ei mikä juttu ja menin sinne mun sivun etusivuun. siellä luki, se oli vaihdettu se teksti ja siellä luki, että sinulla oli huono salasana ja nyt et enää pääse tänne sivulle. Ja se oli sellainen konkreettinen sydämen, äh, niin sydämen, <laughs> konkreettinen heart drop, sydämen pudotus kymmenenvuotiaalle jolla oli joku harrasten nettisivu, joka murrettiin, koska sulla oli huono salasana. Ja sen jälkeen Mä oon tällä kantapään kautta no, siis oppia. Niin, murtautu sinne, oli mm. jättänyt sulle semmoisen pienen roostin. Kyllä, ne oli jättänyt sinne kymmenenvuotiaan pikku roostin sinne, että hei, että sulla on niin surkea salasana, että, että tämä vaihtii. <laughs> mutta, mutta tämähän on myöskin ihan tavallista, että on, Oikei. on, tämä porukka, joka Oikei. tekee läpällä, läpällä tätä hommaa niin. ja tekee kiusaa ja, ja murtautuu. Mutta siis se oli myös hyvin konkreettinen esimerkki, että jos et sä pidä siitä sun omasta tontista huolta. Jep ja sulle ei ole sitä tietoa, sitä taitoa, sä et ole harjoitellut, sun vanhempien kanssa ei ole katsottu tätä hommaa, sä et ole saanut koulusta tai sun organisaatiosta tukee näiden taitojen oppimiseen, niin mitäs muuta kautta sä opit kuin kantapään kautta? Mm. Et mulla on myös ollut tosi monessa tietovuorossa tiedot, koska mä oon ollut läsnä netissä tosi kauan. Että jos sä sanoit, että sulla oli neljä, niin mulla on varmaan 15 siellä listassa. Joo. Ja se antaa niinku sellaista konkreettista esimerkki siitä, että ihmiset on läsnä netissä. Netissä tapahtuu koko ajan jotain. Ja vuosien varrella mäkin olen oppinut, että mikä on oikeasti tärkeää siinä suojautumisessa. Ja se on just nämä pari kovaa, mistä keskusteltiin aiemmin. Eli hyvät, tarpeeksi pitkät salasanat ihan oikeasti, että niitä ei voida arvata. Sinne sun nettisivulle ei tule roustausviestiä, että hei, että huono salasana, mm. laitettiin tämän kiinni. Se kaksivaiheen tunnistautuminen se kaksivaiheen tunnistautuminen on sellainen, mikä korostuu niin monessa KTKllekin tulevassa ilmoituksessa. Että sitä, jos se ei ole ollut käytössä, niin sitten ollaan menty aika helposti sisälle. Ja se on yksi yksinkertaisempi asia, mitä voi omalle suojautumiselleen tehdä. Ja sitten myöskin se, että meidän kaikkien tämä turvallisuus on osa suurempaa turvallisuutta. Ja näillä meidän pienillä teoilla, meidän ystävien auttamisella. Suun äiti laittaa sulle viestiä ja niin kuin kertoo, että hei tällaisia huijauksia tietoisuuden levittämiselle, niin niillä on kaikilla osa siihen meidän kokonaisturvallisuudessa ja niin kuin yhteiskunnan kyberturvallisuuden parantamisessa. Me voidaan joka päivä oppia lisää ja pitää toisistamme huolta, niin on se turvallisuuden tunne nyt ja huomenna vielä siinä omassa kybermaailmassa. Kiitos Helina, vierailit. Kiitos. Tämä oli kiva. Kiitos. Ja kiitos katselijoille, kuuntelijoille. Nähdään ensi kerralla maanantaina. 뭐 ر